Pikkusen pitempi, olisikohan tuolla näin? Ei tuo Minä lähden katsomaan, jos olisi tuolla se on liian suuri. puolen näkyisi vähän pitempi. Siinä on joku semmonen, se, Lyhyt on. eikö se, millä me äsken törkättiin? Se oli se yksi vaihdekepin nuppi täällä. Sekin oli lyhyt. Tuossa on toinen. Mitä se nyt tekee? Ei se yrittää saada täällä vaan päähän saa. Pelkää, että toi tulee niinku... Se pitäisi saada täällä ylhäältä pökää. Tuu pois. Ei riitä nämä vehkeet on niin Kato, onnettomia. tulee vähän matkaa. Ettei vaan tipu sieltä saatana. Se menee kyllä jonnekin muualle. Mä nyt varmaan. Olisiko tuolla helpompi? Otetaan vähän sitten. Tekee. Onko puhelimet? Kyllä onko se vähän pitempi. Sitten se saatana tuu ja kopsata, jos se nousee sieltä pois. Niin. Tässä narupan pikkeen kiinni. Pike, haluatko se liinan? Kuri. Pike, luovuta. Anna olla. On se niin paljon. On semmoset vehkeet nyt tuolla. Toi täytyy päästä tuo yksi vielä tosta. Losittaa. Tässä on kyllä tämmönen oksa tänne seisoo. Oikeesti. Niin se saisi ainakin osansa. Otan mä osan siitä kyllä. Niin. Luovuta, Pike. Täytyy ottaa tosta. Tästä vaan. Elää luovuta millään. Kiittäkin. Toi täytyy ottaa toi yksi pitää. Toi lähtee kyllä tuon. Pike, et uskalla kiivetä tuonne ja nostaa. Aika puuhun. Niin. Mä luulen ainakin, että toi oksa pannaan ensin pois, toi yksi oksa tosta. Olipa kerran. Nyt on kohta se persmäke. Varmasti on tuolla alhaalla kohta. Sitä se etsii nyt oikein. Kuka niistä sinun koirista huolehtii? Mitäkö? Nyt saatana monen oksa vielä. Mikä se siellä jarruttaa? Joku keksinyt oksat puuhun vai? Jos mä otan sen moottorisahan. Jos Mä tuun siihen pätkäseen sit. Pidä tää. Tää tippuu. Täällä ei enää muut kuin latva. Pysy se siinä. Mä tuun nykäseen sen pois. Se näyttää tukkia vielä alaspäin. Kiipeä sitä pitkin. Sitten kun sä et jaksa pitää sitä, kun toinen tulee runkoa pitkin ylös.